vaan! Minä olen Mirja Lassila, mimmuksikin voitte minua kutsua. Minä olen täällä kirkkokellarissa sen takia, että minä olen vähän alisuoriutunut nyt noissa saarnoissani. Terkkuja vaan Repalle ja Mapelle, jotka kirkkokellarissa viime sunnuntain saarnaa arvioi. Se ei ollut kyllä minun saarna, mutta kollegan saarna. Ja minä olen itse asiassa täällä nyt vähän niin kuin kollegoiden puolestakin vastaamassa tai kertomassa pikkasen siitä, että minkälaista se sitten on, kun sitä saarnaa valmistetaan ja mitä kaikkea papin elämässä on sen saarnan valmistuksen aikana. Sehän on sellainen prosessi. Mutta täällä kirkkokellarissa saa kahvia ja mulla näkyy vähän huulipunaakin tuossa, mutta sehän ei haittaa, koska papitkin voi käyttää huulipunaa. Hetkinen vaan, mä tästä otan siemauksen. Juu, elikkä saarnan valmistus on semmoinen prosessi, jossa on sitten se papin oma elämäkin mukana. Siinä voi olla paljon erilaista, riippuu vähän, että minkälainen se papin perhekin on. Voi olla pieniä lapsia, voi olla sitä, että saa rauhassa keskittyä lukemaan niitä kommentaareja ja alkukielellä tutkia sitä tekstiä. Mulla on silleen, että jos mä sen saarnan saan oikein rauhassa valmistaa, niin siinä 2 viikkoa on hyvä aika. Normaalisti se on se viikko. Ja esimerkiksi viime sunnuntain saarna valmistui aamulla 7.48, eli jouduin sitä kyllä aika paljon pohtimaan, koska teksti oli vaikea. Ja me käytetään paljon kommentaareja, luetaan muiden ihmisten saarnoja ja vähän tutkitaan sitä ja tehdään ja keskustellaan myöskin keskenämme. Että se on kauhean mukava tässä työyhteisössä se, että papit voi puhua ja kysyä, että mitä sä oot ajatellut siitä kohdasta ja mitä siitä sulle aukesi. Ja tälleen tehtiin viime sunnuntainakin. No siinä sitten siinä prosessissa on mukana tietysti se normaali työ, eli on aika paljon kaikenlaisia hartauksia ja sitten on toimituksia ja muita, mitä täytyy pohtia, joillakin enemmän, joillakin vähemmän, mutta aika lailla se saarna syntyy niin kuin siinä arjen tuoksinassa. No sitten kun me sitä saarnaa ruvetaan pitämään, niin täytyy aina muistaa se, että siellä istuu siellä kirkossa todella monenlaisia ihmisiä. Siellä on niitä, joilla on surua, siellä on niitä, joilla on iloa, sitten on niitä, jotka on tosi yksinäisiä, siellä on riparilaisia, siellä on työikäisiä, siellä on semmoisia, jotka on tosi kauan istunut ja kuuluu vaikka sen siitä samasta aiheesta satoja kertoja erilaisia saarnoja. Ja sitten kun sitä rupeaa sitä saarnaa pitämään, niin siinä täytyy miettiä, että millä tavalla tämä koskettaisi noiden ihmisten elämää. Et jos raamattoluentoa haluaa, niin silloin tietysti aina täytyy ajatella sitä, että voisi mennä sellaiseen varsinaiseen raamattoluentoon kuuntelemaan ihan. Seurakunnassa meillä on niitä tosi paljon. Mutta saarnassa täytyy olla jotain sellaista, joka auttaa niitä ihmisiä jaksamaan siellä arjessa ja sitten, että se kirkastuu Kristuskin siellä sillä tavalla, että ihmiset voisivat niin kuin jotenkin saada sitä uskon vahvistusta. Siinä on hyvä olla laki ja evankeliumi, mutta se ei voi olla mikään sellainen show, missä sitten kaikkia miellytetään. Ja mun mielestä onkin hyvä, että kaikki ei tykkää mun saarnoista, koska mä ajattelen niin, että se mikä toiselle on koskettavaa, niin toiselle ei välttämättä ole. Ja Jumalan palveluksessa kun ollaan, niin semmoinen hyvä puoli siinä on aina siinä messussa se, että jos saarna on ihan vuu, niin sitten virret ja esirukous ja liturgia ja ehtoinen, ne on semmoisia, mitkä hoitaa. Että sehän on aina sellainen kokonaisuus. Että jos jossain onnahtaa, niin sitten jossain sit kuitenkin Jumala voi hoitaa ihmistä. No sitten, mitä mä vielä sanoisin tästä aiheesta? No ehkä sen, että palaute on tosi hieno juttu ja me ollaan kiitollisia siitä, että te olette meidät tänne kellariin laittaneet, koska nyt me voidaan vähän enemmän tsekata sitä ilmaisua ja vähän sitä, mitä me oikein puhutaan. Ja tämmöiset palautteet on sen takia hyviä, koska meidän puhetyöläisten täytyy kiinnittää huomioon siihen, minkälainen se on se saarna. Se on se meidän päähommeli kaiken muun lisäksi. Ja nyt kun me on täällä kirkon kellarissa, niin ensi viikolla sunnuntaina mulla on Rengossa saarna, aiheena etsikkoaikoja, että Repa ja Mape, jos pääsette, niin tulkaa sinne, että mä pääsen täältä pois täältä kirkon kellarista. Kiitos.